No minä tässä hei. Tällä kertaa katsellaan vähän, miten vuosi on vierähtänyt, ehkä jotain pieniä kohokohtia ja miten homma on kehittynyt tässä vuoden aikana. Ja tämä vuosihan lähti liikkeelle luonnollisesti tipattomasta tammikuusta ja siitä selviytymisestä. Että pitääkin ottaa oikein yksi olut ruokajuomaksi, kun tuossa grillailin niin rupesi jotenkin heti tulemaan semmoinen kalja-assosiaatio. Ihan 0% kaljaa kylläkin, että tipaton tammikuu on hyvin pitänyt vielä toistaiseksi. Sipulin leikkaaminen selvinpäin on ikävää puuhaa, mutta mulla on siihen tämmönen niksi olemassa. Eli käytetään sottilasi ja alkoholitonta koskenkorvaa. Tää on siis ihan koskenkorvapullo, mihin mä oon laittanut vettä. Tässä ei oo yhtään alkoholia. Ja tätä sitten laitetaan tonne sottilasiin pikkusen. Ihmisaivot on sen verran tyhmä elin, että se kuvittelee oikeasti, että tässä on viinaa, kun tuossa on tuo sottilasi ja sitten on tämä viinapullo, mistä se tulee. Niin me saadaan tälleen hämättyä meidän aivoja kuvittelemaan, että me ollaan pikkusen hiprakassa ja sipulin leikkaus onnistuu. Sitten vaan kuutioidaan sipulit ja uskomatonta kyllä, ei kirvelle silmät yhtään, että kyllä se homma toimii. Mitä minä sanoin? Vettähän se oli, just näin. Todellinen salimieshän ei mitään lämmittelyä kaipaa. Reilusti vaan painaja saman tien, niin kyllä se siitä sitten. Ja tässä meillä nyt on toinen näistä tärkeistä liikkeistä, mitä salilla tehdään, eli penkki. Treenaamiseen ei oikeastaan tarvita kuin kaksi liikettä. Tämä penkki on se toinen ja sitten toinen on tietystikin hauis. Ja muistakaa nesteytys. Erittäin tärkeää juoda paljon vettä, kun treenaa. Mitä minä sanoin? Vettähän siinä vain oli. Eli ihan vaan kuoritaan nämä sipulit, sitten leikataan ne siivuksi, kääntö ja kuutioksi. Hei, juusto puuro. Kyllä se tästä nälkää lähtee. Kuoritaan sipulit. Ja leikellään ne tälleen aika tällaiseksi isoksi palaseksi, ettei näistä tarvitse mitään kauhean pientä tehdä. Me tullaan näitä hauduttamaan kumminkin. Hetkone. Mitä helvettiä mä oikein teen? Et enää mikään tipaton. Kirveleekö sinullakin aina silmät, kun leikkaat sipulia? Ikävään silmien kirveilyongelmaasi on kumminkin ratkaisu. Eikä siinä vielä kaikki. Tilaan nytten ja alkoholia, juodaan alkoholia, niin siinä sitten ratkaisu. Ja ei muuta kuin hörsömsö. Uskomatonta. Ennen minäkin olin aina silmien kirvely, mutta nyt olen kännissä ja ei enää haittaa yhtään. Tämä on voita. Tämä on me. Ja siinä se tipaton tammikuu sitten mukavasti päättyi. Ja hienoja ruokia kyllä saatiin aikaiseksi tänäkin vuonna. Ruokien lisäksi me tehtiin myöskin pikkusen semmoista tieteellistä tutkimusta tänä vuonna. Tehdäänpä testi. Eli tähän tarvitaan lasi, kohdallinen jäitä, vähän votkaa. Mun tämmöistä Strumbrunst-votkaa, mutta se voi olla oikeastaan mitä votkaa tahansa. Ja yksisiivullinen sitruunaa ja jatketaan vissyllä. Maistetaanpas. Oikein hyvä. Vähän tällainen sikarilaatikkoisuus. Hienon hintsu nahkaisuuskin. Juu. Siinä meni ehkä semmoinen 15 minuuttia, niin tästä voidaan sitten arvioida, että kauan siinä lihoilla sitten suunnilleen menisi. Ehkä tossa kohtaa suunnilleen. Munakello, kun mulla on tosta kellosta tosiaankin nyt päässyt patterit loppumaan, niin tää on yksi keino. Katsotaanpas kelloa. Joo, kyllä se kello näyttäisi siltä, että rihat rupeaa olemaan aika valmiita. Meni pikkusen tosta yli, mutta mun puolustuksessa mun täytyy sanoa, että eli otetaan tosta tommonen mittanauha. Mitataan tosta pohjasta silleen, että me saadaan 4 senttilitraa tosta. Siinä on suunnilleen 4 senttiä. Loistavaa. Sitten voidaan kaataa kiniä tähän meidän ihan just itse tehtyyn tämmöiseen 4 sentin mittaan, niin saadaan tosta sitten 4 senttiä kiniä oikein näppärästi. Vähän se näyttää jotenkin isolta määrältä, mutta kukapa minä olen väittelemään tieteen kanssa, herrajestas. Mutta ennen kuin lähdetään näitä mittailemaan, niin meidän täytyy kalibroida meidän mittausastiat, että saadaan sitten tarkkoja tuloksia luonnollisesti. Mitä amatöörejä olla kumminkaan. Ja tähän tarvitaan tarkalleen 20 asteista vettä. Katsokaa tässä. Siinä lukee 20 celsius, niin se tarkoittaa sitä, että sen veden lämpötilan pitää olla just 20, koska veden tilavuus muuttuu pikkusen, kun lämpötila muuttuu.
Kartaan tänne meidän litraseen mittapulloon tuota vettä nyt sen litran verran. Ja kun vesi lähenee merkkiä, niin valutetaan mahdollisimman hitaasti, että ei vedetä yli. Tosiaan se tarkasti siihen rajaan, niin täytyy pisara kerrallaan tiputtaa noita vesipisaroita sinne. Noin, nyt se on ihan kohdallaan. Elikkä se on toi veden pinnan alaraja, mikä kuuluu olla tuossa merkin kohdalla. Justiinsa tossa. Ja sitten plörötetään tää litra vettä tonne meidän mittausastiaan, mikä on myöskin tilapudotaan litra. Niin me nähdään, että kuinka oikeassa tämä meidän mitta on. Ja tässä nähdään, että tämähän on aika tarkka tämä meidän mitta. Nyt kun me tiedetään se meidän mitta-astian todellinen tilavuus, niin me voidaan sitten hyödyntää tätä tietoa, kun me tehdään ne varsinaiset mittaukset. Eikö tullutkin muuten hieno kolmio? Ihan vapaalla kädellä piirsi. No joo, mun täytyy myöntää, mä kyllä vähän harjoittelin, mutta silti aika hieno kolmio kyllä tuli vapaalla kädellä. Sitten meidän täytyy vielä oluella kalibroida tää, eli tässä meillä nyt on tämmönen tunnettu standardi, noissa on 0,33 litraa per pullo, eli tässä pitäisi sitten litraa olla nestettä, kun me kaadetaan tää tähän mittaan. Vähän se vaahtoa, mutta annetaan se hiukan laskeutua. Mistäs me löydettäisiin se mittakohta oikein, tässä on niin paljon vaahtoa, että mä en enää löydä sitä. No niin, täältä löytyy meidän mittamerkki. Eli se näyttää olevan aika pitkälti tasan litra nyt, kun me kaadettiin tänne meidän tunnettu standardi. Tämä on oikeastaan erittäin toivottu tulos, koska nyt me voidaan hyvällä omalla tunnolla mitata aika tarkasti litra olutta. Eli siinä on meidän tulokset. Kyllä siinä aika pitkälti litra oli. Oikein hyvä. Nyt onpa hyvä, että tuli mitattua. Tämä mittaus on mulle ollut aina semmoinen tosi tärkeä juttu. Eli tässä nyt meillä on ihan hyvin tämä homma tässä näin. Standardimittaus numero 1. Sitten ei muuta kuin rinnakkaismittauksia vaan. Mä sanoisin, että ainakin 5 rinnakkaismittausta täytyy olla, että me saadaan varmistettua varmasti, että siinä on varmasti litra. Ja Hans, huomenta päivää. Nyt kävikin semmoinen tilanne, että Venyskin toi mittaukset sen verran, että täytyy jatkaa ruoalle toi sitten tänä päivänä, että ei kerennyt enää tuossa sitten illalla, kun piti mittailla toi noin. Niin. Mutta ei se mitään haittaa. Nyt on ainakin tosi tarkkaan mitattu tää, että siinä on tasan litra sitten. Tossa kun sinne kaataa litran olutta, niin siellä on litra olutta. Tuli paha ainakin se nyt sitten selvitettyä. Ja huumoria unohtamatta. Niin, ne on nyt jäähtynyt. Mä otin tossa aikaisemmin leveän pyllistyksen, ihan vaan, että saadaan suojattua kädet, niin että me ei polteta käsiä tässä kohtaa, kun revitä tätä lihaa. Se on kumminkin aika kuumaa vielä. Sitten oikein leveä pyllistys. No okei, mä lupaan. Toi oli viimeinen. Ja sitten oikein leveä pyllistys. Okei, mä lupaan. Se oli viimeinen kerta, kun mä heitän ton jutun. Jos nyt makua miettii, niin se maistuu ehkä pikkusen. No niin, tää olikin nyt vähän liian järeä tää meikäläisen keppi tällä kertaa. Kokeillaan uusiksi. Kesän aikana hommattiin myös ihan uusi kamera, mikä mahdollistaa sitten vielä hienompia kuvauksia ja uskomattomia slow mode kuvauksia. Kuuntelemaan vielä useita tunteja, että se saa olla sisältä vielä ihan raaka, kun me tää. Otetaan tästä vaan värit pintaan. Kun ollaan pihviin saatu pienet värit pintaan, niin voidaan kääntää. Tosta noin. Oikein hyvän näköinen, ai että. Ja hyvät raidat vielä toisellekin puolelle. Ja uudella välineistöllä kuvattiin sitten vähän muutakin kuin ruokafilmejä. Esimerkiksi vähän mainosmateriaalia ja luontodokumentteja. Ai, myynti on kasvanut 4000%. Joo, kyllä se on ihan normaalia meidän asiakkaille. Kiitos kuulemiin. Ai, en huomannutkaan sinua siinä. Tiesitkö, että Hardcock-kanavalla voit mainostaa juuri sinun yritystäsi tai tuotettasi? Markkinointi on oiva tapa kasvattaa minun kaljakassaani. Ei. Markkinointi on oiva tapa kasvattaa myyntiä, ja minun osaavalla tiimillä se onnistuu helposti. Huippugraafikkomme luovat sinulle silmiä hivelevää taidetta. Ammattimuusikkomme luovat sinulle erittäin koukuttavia jinglejä. Ja minä tietysti kasaan sen kaiken yhteen ja yhdistän sen normaaliin videotuotantooni, saumattomasti kuin saumaton sauma. Rupesiko sinun tekemään mieli omaa customin mainosta minun kanavalle? Aivan, näin tehokasta on Hardcock-mainonta. Tilaa nyt omasi! Suomen luonto on yllättävän monimuotoinen. Sen metsissä ja järvissä elää yhteensä jopa kymmeniä eri eläinlajeja. Tervetuloa seuraamaan, kun tarkastelemme luonnon monimuotoisuutta aina Suomen karuista metsiköistä sen rikkaisiin vesistöihin.
Muurahainen on Suomen luonnon eittämättä ahkerin eläin. Ahkeruus ei kuitenkaan tuo muurahaiselle onnea, vaan he joutuvat asumaan maanalaisissa reijissä yhdessä jopa kymmenten muiden muurahaisten kanssa. Muurahainen on eläinkuntamme ainoa eläin, joka on saanut kommunismin toimimaan. Puu on eläin, joka asuu metsässä. Heillä on pitkä varsi ja useita ulokkeita heidän varressaan. Kun puu kuolee, hänen ruumiistaan tehdään vessapaperia. Luontodokumentin kuvaaja on masentunut. Metsästä ei löytynyt juurikaan mitään kuvattavaa. Dokumenttikuvaajan puolustuskeinoihin kuuluu alkoholi, mikä turruttaa sisäisen kivun. Tällä yksilöllä kuitenkaan alkoholia ei ole, ja siksi hän on erityisen voimaton tilanteessa. Suomalainen lampi kuhisee elämää, paitsi silloin kun sitä kuvataan. Lumpeen kukkasessa pörrää kärpänen, ja sepäs onkin kiinnostava aihe kuvata. Lintu on nostanut velaksi itselleen homeisen linnun pöntön, ja elää siinä velkavankeudessa, kunnes hänestä aika jättää. Lintu käy töissä päivittäin ja ruokkii epäkiitollisia linnunpoikasiaan. Tässä on heinäsirkka, ja kun heinäsirkkaat zoomaa tarpeeksi lähelle, kuva muuttuu sameaksi. Voi vittu saatana, on tää kyllä se... Heinäsirkkaa ei ole kyllä kovin mielenkiintoinen eläin. Katsokaa sitä sirkkaa, se ei tee juuri mitään, mitään ei tapahdu. On kyllä turha eläin, sitä on aika tarpeetonta kuva. Kesällä mä myöskin rupesin tutustumaan vähän tämmöiseen striimauskulttuuriin. Mulla ei ollut mitään hajua, että mitä se tarkoittaa, mitä siellä kuuluu tehdä. Mutta sitten kun kävin muutamalla visitillä, muutamassa striimissä, niin homma rupesi avautumaan ja tein Twitchiin oman tilin ja sinne sitten vähän striimailtiinkin tänä vuonna. Mä olen kissanainen. Me mennään Alaniaan juomaan. Ei, kun syömään. Syömään mennään. Joo, syömään mennään. Miten kuinka on mennyt päivä? Ihan mukavasti tässä pikkuhiljaa. Töitä. Työhommia. Eli makaronilaatikon pohjasta aloitetaan. Se tarkoittaa sitä, että paistellaan vähän sipulia ja jauhelihaa. Tehdään siihen semmonen mirepoix-pohja plus chili. Eli ihan sipuleita tässä ressailla ja sitten vähän kuoritaan tästä pohjasta noita. Ja... Ai perhana, kun rupes silmäkirveämään ihan yhtäkkiä. Ihan puskista. Joo, en mä kaljaa töissä niin kuin yleensä juokkaan. Mun politiikka on aina ollut se, että työaika on työaika ja vapaa-aika on vapaa-aika. Ja mä en työaika oikeastaan koskaan käytä alkoholia. Kurkkaan tuolta petarista. Tsinkulas. Ui. Just siitä syystä, kun tää Suomi on niin paskamaa ja täällä kaikki on ihan perseestä. Mitä vittua, että alko on kiinni niinku miksi alko on kiinni lauantaina? Ei niinku mitään vitun järkeä. Tää on niin vitun Albania, saatana. Jos valtio haluaa pitää monopolin viinan myynnistä, niin miksi se edes hoida sitä kunnolla? Mä en niinku voi käsittää, että miten niinku voi olla mahdollista tällä. Mut saatiin me rypälemehua ostettua, missä on 5% alkoholia. Tilauksen tason 1. Kiitos paljon, Jallu. Suuret kiitokset hei sulle. Aika ihanasti tehty. Meillä on nyt kasvikset tässä pellillä kaikki leikattu. Mitään muuta me sen ei olla vielä laitettu. Odotellaan hetki, että kaikki pääsee messiin tässä kohtaa. Me voidaan sillä aikaa tehdä vaikka kun juotavat. Mitä? Mä luulin, että oli tyhjä toi kattila, niin mä rupesin pesemään sitä. Rupesit pesemään sitä? Laitoinko sä tänne vettä? Mä olin pahoillaan. Mitä sä teit tänne? Mä rupesin pesemään sitä siivoamaan, ja mä katsoin, että siellä on jotain pohjan näitä sinne vettä. Ja näin se vuosi on vierähtänyt. Kiitos rakkaat katsojat teille, kun olette katsonut mun kanavaa. Kiitos myöskin teille, ketkä olette osallistunut striimeihin ja antanut lahjoituksia. Teistä on suuri apu kehittämään tätä tuotantoa vielä pidemmälle. Ei mulla varmaan oikeastaan sen kummempaa. Tammikuussa pidetään pieni loma, pieni kesäloma. Mun täytyy vähän miettiä uusia ideoita ja pikkusen tyhjentää mun päätä tästä kaikesta. Ottaa vähän etäisyyttä videoihin ja sitten taas paremmalla
ideapankilla sitten eteenpäin seuraavaan vuoteen. Tammikuussa ei varmaan tule yhtään ruoanlaittovideoa. Jos sinne jotain tulee, niin hardcastin jaksoja varmaan muutama kappale. Mitäs muuta? Ei varmaan muuta. En mä usko, että mulla tässä nyt sen kummempaa on. Oikein hyvää tulevaa uutta vuotta ja oikein paljon onnea tipattomalle tammikuun viettäjille sinne. Olkaa vahvoina. Tai älkää olko, ihan sama se mulle on. Joo, se on morjentas. Tämä tässä on lapio. Ja me tehdään reikä seuraavaksi. Mä näytän, miten reikä tehdään. Eli katsotaan tästä lapio. Sitten me tehdään reikä. Noin, siinä on reikä. Sitten me voidaan pitää pieni oluttauko ja palataan hetken päästä asiaan. Eikä hieman semmoista... Hieman semmoista jonkinlaista nahkaisuutta. No niin, nyt on tauko pidetty ja tehdään reikää vähän lisää. Eli tähän tarvitaan tämmönen pora. Tämä auttaa siihen, että tehdään reikää. Eli asetetaan pora tähän haluttuun kohtaan, mihin me tehdään reikä. Ja tää on tämmönen eräänlainen penetraatio. Siinä on reikää kerrakseen. No niin, siinä on nyt reikä. Tällä reijällä pääsee aika pitkälle. Reijälle keksii monenlaista erilaista tuommoista käytötarkoitusta tämmöisessä talkohommassa esimerkiksi. Voin kun tämmöisiin laittaa tämmöisen. Pitää tehdä paljon töitä, niin sitten on kiva välillä vähän rentoutuakin. Tässä meillä on tämmöinen kivikasa. Nää on ihan tämmöisiä kiviä, kaupan kiviä. Näitä saa tosiaan ihan kaupasta tällaisia kiviä. Sieltä meillä tulee kiviä. Noin kottikärryillä kiviä. Pistä siihen kasaan vaan siihen. Noin. Tää on tämmönen perinteinen kivikasa. Lopeta poraaminen! Lopeta poraaminen! Saatana, Juha yrittää rentoutua täällä. Voi voi, pitäisikö meidän mennä kaljapaussille pikkuhiljaa. Jaahan, se olisi sitten talkohomma pikkuhiljaa tässä. Saatiin hommat valmiiksi ja nyt ollaan päästy vihdoin tähän palkinto-osioon, eli sievoiseen pieneen sievoiseen sellaiseen vapuviettoon, kyllä te tiedätte. Kyllä pitää niinku kunnolla palkita ihmiset, niin että saatte niitä seuraavallakin kerralla tänne sitten. Anteeksi, mä oon vähän humalassa. Tää on tää törli. Saunan jälkeinen törli. Miehen tiellä pitää. Varsinkin kun tuossa kuluu nestettä jatkuvasti, niin se on hyvin tärkeä ruoan lisäksi myös saada vähän vitamiineja ja nesteitä, mitä tämähän on tehty tuosta, mikä tämä viinimarjasta tämä on tehty. Siinähän on tosi hyvä tämä tämmöinen vitamiineja ja hivenaineita. Joo, se oli semmoista tällä kertaa. Tässä nyt oli tämä, me saatiin aika paljon hommia aikaiseksi ja nyt ei ole jäljellä enää mitään muuta kuin pieni rentoutuminen kovan työn raatajille. Ja mä haluaisin nyt kiittää teitä kaikkia. Kiitos paljon, että tulitte tänne auttamaan, että mä en olisi kirjaimellisesti pystynyt tähän hommaan millään tavalla ilman Henkan työkaluja. Kiitos paljon ja hörsöm sö.